Voiko yritys porskuttaa eteenpäin ilman kiteytettyä strategiaa? Tietenkin voi, jonkin aikaa. Ja strategia voi olla kirjattu, mutta operatiivinen arjen kiire ohjaa toimintaa voimakkaammin. Luulotehokkuuden kiireessä piilee vaara. Jos emme pysähdy pohtimaan yrityksen ydinkysymyksiä, voimme ajaa raskaasti karille. Vaara on suuri varsinkin silloin, kun elämme voimakkaassa murroksessa. Tekoälyn tuoma murros on jo alkanut ja se muuttaa koko jutun. Mutta miten? Miten asiakastarpeet tulee jatkossa muuttumaan? Mikä on kilpailuetumme huomenna? Miten toiminnan tehokkuus saadaan uudelle tasolle? Nyt on tärkeää pysähtyä, opiskella uutta ja haastaa suuntaa. Älä jää jälkeen, pohdi näitä ja päivitä strategiaa.